Tontsa tuolla etsii jo vähän tarvikkeita ja koirat sai puruluut. Täällä on selvästikin jo joku riitaluun kanssa. Hyvä. Niillä olisi täällä peteäkin, mutta nuo likaiset matut on paljon kivempiä. Niin mä meinasin, että jos tänään lähettäisiin siitä, että otetaan noi pyöränmutterit auki ennen kuin aletaan sitä mottia vetää tuolta pois. Okei, no mutta mä haluan sitä moottoriakin katsoa tänään. Joo, sehän oli niinku videon idea, niin. Mutta kato, nää on helpompi avaa noi mutterit nyt, kun se on paikalla. Tiedätkö, että se lähtee liikkeelle, kun se moottori ottaa? Joo. Mitä sä tarkoitat? No niin, aletaan tekee. Ei me kerätty edes aloittaa, niin toi mies se suutta mulle. Let's aloitetaan. Autonassa on teidän tärkein työkalu. Joo. Ei mainosteta. Niin. Mutta ruoste ei. Niin. Sitä voi tässä tarvita jonkun verran. Saattaa olla, että sitä tarvitaan. Mutta vedellään vähän tonne. En mä tiedä, auttaako tää mitään, mutta on se niinku henkinen homma ainakin. Ei oteta renkahia vielä pois, mutta jos saatais nää pultit pyöriä. Arvaa, mikä mulla tuli just mieleen tässä. Mutterit. No. Varoin, että suihkuta ohi, ettei meidän koko auto laho. Mut sillähän me saatais nääkin pois. No nimenomaan. Ei tarvi viedä hiekkapuhellukseen, me pistää vaan rostoffiin. Niin. Joo, täällä on rengas. Kato, puhki ihan vallan. Mutta onko pintaa vielä, että tarviiko muuten vaihtaa, jos vaan paikkaa? On, täällä on kuule pintaa. Ja on meinaa kovaa pintaa. Varmasti. Täällä on näitä maalihommia. Ois sitten pikkusen, että... Joo. Kato, siihen on tehtykin paikka joskus. Oi, ja tää vasta puhki onkin tää rengas. No joo, siinä on. Noin. Sitten antaa se hetken vaikuttaa. Onko se nyt siellä hyvällä paikalla? Se on siellä hyvällä paikalla. Eikö se kannattaisi tuohon hyllylle laittaa? Onko meillä oikein kokoista avainta? Se on ehkä 2/3. Niinkö? Vitsi, tässä joku 2/1. Katos. Ei oo toivoakaan. No voi se olla. Ei se kyllä ihan... No en, voi se olla. No se on just... Itse se oli 2/3. Ai se oli 2/3. Joo. Tää on näitä autojen ongelmia, kun sammal kasvaa kyljestä. Joo, 2/3 se oli. No niin. Mut siihen tarvii patkaa väliin. Mitäs suunnittelet, pikkukoira? Ja sitten tehdään näin, että lyödään vähän sitä kiinni. Ja sit auki. Kato! Ei oo. Vai onko tässä tämmönen momentti näissä ranskalaisissa? Täytyy varoa, ettei tohon. Ja ettei tuu lommo. Niin. Näähän lähtee ihan melkein itellään. Ja työnjohtajakin on tässä heti arvostellut. On. Hyvä on, että kattoo. Näähän irtoaa melkein itellään. No niin. Ei oo mitään haastetta tässä hommassa. No odotan, että tässä on vielä 9 puttia jäljellä, niin katsotaan. Tai mutteri. Oi, kato, tämähän on ihan sama juttu, että... Tai siis just muutama Tässä vuosi. on tää kamperkulma on nyt tässä vähän. Ehkä täytyy pientä hienosäätöä sitten kun sinne saakka päästä. Joo, nää on kiinni. Mutta aurauskulmat on varmaan kuitenkin ihan hyvä. Ne on varmasti Ranskan malli. Niin, sä et vastannut mun kysymykseen. Mitä sä kysyit? Niin, että pistetäänkö se sitten, kun noi renkaat on irti, niin pukeille? No, joo.
Ahaa, okei. Mut idea on se, että jos saatais tää nyt niinku saatais se moottori apurunkoineen tosta irti. Mä oon meinaa jossain nähnyt unen sillä, että tää kori nostetaan niinku tämmöiseen kulmaan ja sit se vaan vedetään sieltä alta pois. Okei. Niin. Tehdään niin. Miten Ainakin me nostetaan se semmoiseen kulmaan? No mä en oo niin pitkälle vielä päässyt tässä mun unessa. Meillä on tuolla vielä pumppukärryt, mutta sillä ei nosteta ihan niin korkealle. Ei. Mutta no niin, mistähän meidän pitää aloittaa? Otetaan no ainakin valo tonne. Pitääkö täällä tehdä jotain vai tuolla alla? No, Tässä on ainakin tää vaihdekepin se varmaan pitää irrottaa. ootas, voiko selventää vähän, mitä se tarkoittaa se apurunko? Se missä tuo moottori Eli siis se laatikko on kiinni. kehikko kokonaan, missä on voimansiirto ja toi moottori. Niin. Okei. Sä voit tulla tänne kattoon. Okei. Niin tuolla katot noi kaikki Ai niin kuin noi renkaat se missä ne on kiinni ja sitten siitä käsittääkseni se Elikkä on siis niinku odota, toi pelti tuosta päältä irrotetaan pois. Siis tarkoitan tota Niin, tää niinku kori. koppaa. Juu. Niin. Juu. No miten semmonen tehdään? Älä kiroile Ai nauhalle. No miten semmonen tehdään? No se pitää saada tää irti. No tossa on. Siellä on nipsu. Täällä on nipsu. Pitäisikö meidän ottaa tuo puskuri? On tää aika kamalan näköinen. Siinä oli sellainen koiran tervehdys. Toinen pultti. Oh. Irrotetaanko vaikka se? Siitä on hyvä lähteä. No niin. No, kyllähän tää nyt aika kamalaa on, kun tästä kattoo. Mutta tossa on, onks tässä moottorin kumi? Että tossa on moottori kiinni, niin apurunko on. Oho. Tää on nyt vähän tämmöstä tutkimista. No, mutta eikö tää pidä joka tapauksessa ihan siis täysin purkaa? Pitää. Noniin. Mä hain työkaluja. Saadaan me jostain sitä. Okei. Mäkin otin tän työkalun käyttöön. Pidän täältä. Sinne. Ootas kun mä en näe sitä. Ootas vähän. No. Nyt lähtikin puskuri. Eikö kuuluu tuo mutteri? No, mut puskurin mutteri. Niin. Joo, nää yllättävän hyvin lähtee tosta. No joo, hyvä. Joo. Niin mä vielä laittaa tuon takapuskuriinkin tätä. Mistä sinne saa? Tosta. No se osui tuohon puskuriin. Ja siis mennyt sinne pultille asti. Hetkinen, mitäs mä nyt teen? No nyt saatiin pilli. Nyt alkaa työnteko tehostua. Tonne väliin. No niin. Näittekö? Jos se... Tää takapuskuri on oikein noin lyhyt. No hei. No tää on Rostofia. Hyvinkö lähtee? No eikä että kyllä... Ranskalainen laatupeli, niin nää lähtee kyllä ihan... Kai se nyt kato löysi. Joo, sieltähän vartta tulee jo ulospäin. Se kun Tontsa irrottelee noita puskureita tuolta, niin ajateltiin, että pistetään noi pultit ja mutterit talteen, että sitten jatkossa
tiedetään ainakin minkä kokoiset pultit me voidaan hommata siihen uudet, jos ei käytetä noita vanhoja. Luultavasti kannattaa ostaa uudet. Mutta Tontsalla on kuulemma sen verran kokemusta, että kun laittaa... Arvaa mitä tapahtuu. En tiedä. Kato. Oh! Se vaan putos. Oh no! No niin, ensimmäinen osa on nyt irrotettu. Onpas... Ei oo mikään muovipuskuri tämä. No joo, ei varmasti. Joo, täytyy katsoa niille osille joku paikka kohta, mutta... Joo. Noi pultit ja mutterit ajateltiin, että laitetaan ne näihin minigrip-pusseihin. Ja nimetään ne aina tommosella dymolla, koska Tontsalla on sen verran kokemusta, että jos tohon kirjoittaa kynällä, niin se lähtee kuulemma irti. Niin mä teen tekstit ja kohta kerätään osia. Niin, se aikaa myöten se haalenee ja lähtee pois, koska ei tiedä montako vuotta ne siellä pussissa tulee olemaan. Ei ne montaa vuotta kuin pari kuukautta. Noi. Ja siitä tuli ensimmäinen tarralappu. Puskurit. Sinne tuli ensimmäiset osat. Täältä kuuluu aika totisia äänähdyksiä aina välillä ja mä kävin täällä äsken vilkaisemassa, niin No, tää ei nyt hyvä homma oo. vähän näyttää siltä, että siitä... Näytäkö sitä se maahan siihen, sitä kasaa? Tuolta on vähän irrottanut puskuria, niin siitä on tippunut pari... Peltikasa. Niin, siitä on tippunut jo puolet autosta tuohon maahan. Joo, ja tässä tää puskurin pultti on sen verran tiukka, että tää nyt kuoriutuu irti tästä koko korista. Oh. Toi pultti. Sitten siellä on vielä pari, mutta todennäköisesti me saadaan puskuri korineen irti. Noniin. No jaha. Pihnikin tuli kattoon työntekoon. No, mitä? Haluatko sä mennä autoon? Ja leluun kanssa. No niin. Hyvä. Tää lähtee yllättävän helposti tää. Toi toinen, se söi meidän hyllysynkin. Mutta tää lähtee kivasti. On se vielä jostain kihtua rungossa. Kato. Ai sun... Se hyllysy on tossa, kato. On se ton verran, se on tosta tuolla rungossa kiinni. Voi ei. Joo, kato tossa on vähän sellainen hankalampi. Oho. Se meni poikki. Aha. Noniin. No niin, nyt on Tuo toinenkin puskuri irti. ja toi On se tommonen aika... vähän röpölöjä jäljelle. On se aika surullinen kyllä tää. Täytyy kyllä sanoa, että siinä on jollakin hyvälle hitsarille hyvä työmaa. Vai mitä? Kumpa sellainen tunnettais. On varsinkaan innokas hitsari. Niin. Kato, tämähän on helppo. Tällä vaan avaa tosta, putsaa ruosteen pois ja pistää luukun takaskin. Noin. Joo, se on tosiaan voi putsata. Noniin, hyvä. Tuli vähän lisää tohon peltiä tohon maahan. No joo, toi jakoavainkin on jo peittynyt tonne. Ja taas mä olin unohtanut painaa rekkiä, mutta nyt tässä on vaihdekepin osat. Nyt laitetaan ne omaan pussiinsa. Tää lähtee. Yllättävän hyvin tästä lähtee näitä ruuvia irti. Arvaa mitä mä oon tässä miettinyt.
kun mä oon noita sun työkaluja vähän tässä käytellyt, niin mä joudun ehkä ostamaan itselleni tänne ihan oman sarjan työkaluja. Ai se on se vaaleanpuna. No vaikka vaaleanpunaisen, mutta semmonen, missä noin ruuviimeissellekin on ehjiä. Tiedätkö mikä tuli mieleen? No. Ei liity tähän mitenkään. No kerro sitten. Kato. Täällähän meillä on tämmönen luukku. Mikä luukku se on? No kato. Jäähdytin neste. Eihän oo. Mä en tiedä mikä. Täällä on On se jäähdytin neste. Täällä on joku avainkin. Joo. Onko? Ei tää kyllä tähän sovi. Avain on... Kato! Se lähtee ihan... Joo, siitä laitetaan jäähdytinnestettä. No kappas, niin kato kun syylari on tossa. Noniin. Eli se näkyy tuolla. Siellä tossa. Tuossa. Ai siinä. Niin, siellä on säleikkä. Unelmasäleikkä. Mutta mitäs se, mikäs? Missä oli Kato unelmasäleikkä? kun tässä, Uno Turhapurassa. Hyvä. Mutta tässäkin näkyy. Että onko se... Tässä on kato tupla jäähdytys, kun on niin kovat ahtopaineet. Niin. Täytyy olla joo. Kato, Onko siellä tää turbon jäähdytin tää? Tää on. Kuvat täältä niin näkyy kunnolla. Vähän alaspäin. Siellä on syylä. Hyvä. Pistetään kiinni. Pistä kiinni. Hei, mulla jää tää korkki. Ai se onkin tuolta sitten motterella ja noin pienillä vielä. Ne tuottaa vähän ongelmia sitten. Hauks kun vinkuu inhottavasti. Joo. Joo, sieltä täytyy sitten etsiä 8 millinen jostain. Se onkin paremmin. Olisiko se 10? Ei se kyllä varmaan ole 10, kun... Munkin mielestä se on pienempi. Niin. Se on 10. Ai se oli 10. Joo. Nää ei varmaan kyllä ehjänä nää. Nää on niin pieni. Kato! Eikä mitään heikko. Kaikki lähtee kuin unelma vaan. Tää on selvästikin nämä ranskalaiset autot on tehty huoltoja varten. Joo. Toivottavasti niitä ei kauhean usein tarvitse. Ui, se meni pois. Jaha, no se irtosi helposti. No niin, se lähti joo. No, nyt se jäi tonne. Tää pinni taas tarkkana, vähän pölyä päässä. Noin. Sitten grilli pois. Oho, sieltä vähän jotain tippuu. Joo. Jaa. No ei sitä kauhean pitkälle päässyt. Ei. No mutta tossa on taas 10 millinen. Ja tossa on... Onks toi ristipää? Oh. Okei. Joo, tää on vähän muljaa tää. Joo, sitä mä vähän pelkäsin. Nää on just vähän tämmösiä. Tää ei kyllä mahda olla tän alkuperäinen. En tiedä kuinka moni muu huomasi tässä, mutta mä aloin tekemään jotain ja mulla tuli pieni ensimmäinen komplikaatio. Tää on vähän muljaa. Ole hyvä. Toivottavasti tuli jotakin sen mun puolesta. Tää on meidän tiimityöskentely. Niin. Ja sit mä ihmettelen, kun mun hommat ei eti. Niin. Ja se meni poikki. Noniin. Oliko sä ne etusaleikon osat täältä? Joo, no tossa. Tai itse asiassa siinä ei ole kuin se yksi mutteri, kun sehän meni poikki se toinen. Niin eikä tää ristipää kyllä ollut. Se oli tosta. Mut etupäästä se. Tittelöiks mä nyt vaan, että etupää? Pistä unelmasäleikkä.
En varmaan laita. Kun mä en näe, mitä siellä tapahtuu. Kato. Lähtikö se pyörii? Kyllä se siltä tulee. No niin. Ja nythän se tulee jo käsiinkin, kato. No niin. Helppo homma. Oho. Joo. Tossa on prikkoja. Tossa on kans joku osa. Se on katkennut pultti. No mutta Pistä mitä tuohon. haittaa. Tossa oli vielä yksi. Ja tossa on prikko. Ja kato. Mitäs nää on? No, en mä tiedä. Miten ne edes tiedä? Nyt kato. Tota noin. No niin. Johan on jäähdyttimellä koko. No onpa surkeen kokonen. Mä ajattelin, että se olisi tiedäkö täällä. Ei se oo. Tossa on vielä prikko. Mitäs me sitten tehdään? Pitääkö meidän tää irrottaa? Mä en tiedä. Nipsu meni tonne repsikan paikalle. No voi kulta, olisitko sä jo lähdössä reissuun? Nipsu on sellainen reissukoira. Täällä on mielenkiintoista ruuvailla näitä, kun täältä ruuvaa, niin tuolta rapisee. Mutta kato, nyt on jäähyttimen letkukin irti. Tuolta irrotin jo sieltä tämmönen. Oo! Täällä on syylläri täynnä tavaraa. Ja Pinni ei. Pinni ei. Mä otan tosta sulle ämpäri. No itse asiassa mä voin tuolta mulla on tuo jenkin alla. Ai jaha. En mä arvannut, että siellä oli vielä jäähytinesteet sisällä. No joo. No hyvä ottaa talteen, niin voidaan laittaa ne sitten takaisin. Niin no. Ei tarvitse niitäkään ostaa uusia. Onkohan täällä? Ei, äläs nyt. Millä täältä koetat, onko letkussa vettä, kun tää on ihan kova tää koko kumi? Tää on koko letku. Otetaan me näin. Otetaan näin. Mä en tiedä, kannattaako ne irrottaa ensin vai pystyykö tuota irrottaa ensin, ettei se sitten Mitä? tuota. Ai niin, siellä on tuolla. No millä sä tota irrotat? No. No, kyllä ne tollain niinku helposti irtoaa, mutta Ai sä irrotat ne? Mä luulen, että sä irrotat sen sieltä alapuolta, mutta joo, noihän on helpompi. vaikka se pyörii. Otetaan noin. Hei, onko tää ihan... Katso, tosta me saadaan se nakkari. Niin. No eikö se nyt sormin lähtisi? No lähteehän se. Kun uskoo vaan itteen. Niin. Siitä lähti ne. Joo, sit vie sieltä. Joo. Oho, kato, pisti vähän kiinnemmäs. Niin. Noniin. Herkistelit. Joo. Voi olla, että täytyy ostaa uusi syyllärikin. Ai, joo siinä on. Ahtopaineet tullut läpi tosta. Jotenkin kuulostaa ihan hemmetin loogiselta. Mikäs? Tossa on joku tommonen ihme... Tää on ollut kyllä jo irti, mutta... Mä sen just irrotin. Ai jaa, okei. Mikäs se on ollut? No se pitää katsoa paikalla. Ettei syylläri lähde, kun kunnolla kaasua painaa. Pysyy syylläri matkassa ja vauhdissa. Niin just. Näissä on kuule ajateltu kaikenmoisia juttuja. No joo. Ei haittaa, vaikka auto käy kyljellään, niin kaikki pysyy paikalla. Mä se jos... Mut Ei täällä kyllä turhaa tilaa ole täälläkään. Mutta kyllä se nyt ton verran pitäisi tuosta ylettyä tulee.
Oo. No, jos mä pidän sitä. No joo, jos sä vaan viittit. Kiitos. Hyvä. Joo. Sieltä vaan. Notkeesti. Mähän laitoin tän kiinni tän kepu. Ai niin, sekin No vie. niin. Voi hyvänen aika. No niin, nyt se täytyy se Joo. ruuvari. Ei sitä saa väännettyä niin paljon, että täytyy hakea pienempi ruuvari. No niin, nyt on pienempi työkalu. Ja kato. Tämähän lähtee... Uusissa autoissa ei lähde näin hyvin nää. Mikähän se on sulla siellä? Mutta täällä on vielä yksi vesiletku. Näytäks tonne vaan? Joo, kato, siellä on vielä yksi. Oho. Eiku... Missä? Ai siinä. Joo. Ota tää mieluummin. Hyvä, hienosti. Pistää se pois. No No niin. nyt se lähti. No nyt se lähti. Oho. Oho. Oh. Tämähän on No. täynnä jäähdytinnestettä. Kato, nyt näkyy jo moottori. No niin. Hei, kyllä me aletaan lähestyä. Lähestytään, joo, Lähestyy pikkuhiljaa. kohdetta. Eli jos siihen tarvii joskus vaihtaa toi hihna, niin toi syyläri pitää ottaa irti. Ja nyt olisi hyvä hetki vaihtaa. Nyt on helppo vaihtaa. No niin, sulla on siinä jotain osia. Joo, näähän unohtuikin laittaa tuonne. Vai hei, irrotetaanko noin? Niin. Atomeiksahan tää pitää purkaa. Niin. Mä voin tehdä niille jo pussin valmiiksi. Ei ne tuu pussiin. Mikäs sitten? Nää laitetaan tonne ja Niin minne? tonne. Minne? Tuohon syyläriin takas. Nyt on syylärin kiinnikkeet irti. Ja Terhi hoksas ja mä hoksasin heti sen jälkeen, että niistähän kannattaa ottaa kuvia aina välillä, että mitenkä päin ne, tossakin nuo kiinnikkeet on vähän niin kuin vääriä päin periaatteessa, niin se on hyvä ottaa tämmösiä Muistutuksia. muistoja matkan varrella. Nyt tällä hetkellä niitä näköjään säilytetään tollain kiinni, niin ei huku. Ja mitäs sä mennät sitten tehdä? Mä en tiedä mitä mä teen nyt. Täytyy ehkä vähän tutkia. Onko sulla idea? Mä menen irrottaa turvavyön kluntsit. Kattokaa kuinka hieno kloko. Joo. Pinnillä on omat Työt työt. käy. Niin. Kyllä se 15 pitäisi olla. No otas mä. Ei se oo. Kyllä se on 6. Tää on kuule joku tuumare. Se on joku ranskalainen merkkiä. Ranskalaiset tuumat. No, tää kyllä niinku muljuaa tässä. Näytäs. Ei, mutta tää puoli on... No ei sekään ole kyllä oikein. Ei se ihan ole, mutta... Koita vaikka. No, mä koitan. Mä otan tosta tuollaisen... Kellosekan vasaran. Tää oli viimeksi ihan sikatiukat. Ei oo Rostoffi auttanut. Ei oo. Ei se varmaan pääse kato sinne. Mutta jotain tapahtuu. No joo. Mutta mä pahaa pelkään, että siellä on kuule mutteri ja tää vaan pyörii. No, ei sillä oo kiire. Mä ajattelin, että jos ne olisi lähtenyt helposti, mutta ei ne nähde. Ei ne sitten joo. Täytyy saada toi motti tosta tieltä pois. No niin, irrotetaan nyt se moottori. Joo. Nyt toi mies on tossa ihan pötskölö ja mä komensin sen Ottaa pyhähousut pois. pyhähousut pois. Juman koko aina kun sillä on uudet verkkarit, niin sit se on täällä ropuamassa autoja. No kun ei ehdi, kun on kiinni. Rellu ei odota. Rellu ei odota, joo. Joo, täällä on nyt vähän huonon näköistä.
ohjaustehosti, tai tuo ohjaussimpukka, niin siellä on selvästi ollut vuoto yöksi. Ja sitten kytkinpoliin on vähän tämmönen ja Olla millainen? no niinku tämmönen vaan. Ja sitten jarrupoliin on tommonen, että se ei liiku mihinkään. Jaha. Mutta koitetaan nyt irrottaa näitä vivustoja. On tää vähän huonoksi mennyt täältä. Sillä että mä kokeilin vaan. Niin. Jos sormi menee läpi noin, niin Joo. joo, totta. Voi olla, että siihen täytyy laittaa vähän uutta palkkia. Joo. Vai oliko sulla oma lamppu? Ollaan se tuo... Joku en mä näkään täällä, jos ei oo valo. Mitä nyt tapahtuu? No mä yritän veivata. No valoa on täällä. Ja täällä on näköjään yksi työkalukin. Tossa. Tää on siis etukulmassa. Tässä on etuvalo on tässä. Niin täällä puskurin takana on tämmönen ehkä paisuntasäiliö, koska siitä menee letku. Tossa on toi letku, joka meni siihen syylärille, mikä jo irrotettiin. Niin mä ajattelin, että mä oudossa paikassa. koitan saanko mä sen irti ja ihmetellään sitten lisää mikä se on. No joo. Mitenköhän tuntuu? Onko sulla 13 mm hyyly? Hei, kuule. Oh. Noi. Pini. Hyvä. No niin, hyvä. Jatketaan somnia. No niin, hyvä. Meinaako tulla hyvää? No, Kato. jos nyt se on... Kyllä se siellä... jossain, se on. Näytäpäs vielä, ei tullut kameralle. Tää on nyt täältä. Mut se on tuolla ylhäällä vielä jossain. Hyvin on lähtenyt. Hyvin on lähtenyt. Ruostepullo. Näetkö sen kolmannenkin mukin? Joo, massaahan täällä on laitettu hyvinkin joskus aikoinaan. Sieltä jostain sieltä reunasta. No, näytäpäs valo. No, ennen kuin valo, niin mä katson täältä. Täältä kurkitaan sitä. Odota. Tossa voi olla. No, tossahan on. Joo, siinä. Hyvä. Okka, missä se räikkää? Tossa sun kainalossa, tuolla. Noin vaan lähtee, kuulkaa, tommonenkin säiliö irti. Se suojalasit olisi ihan hyvä tässä asennossa. Näinkö päin? Joo, mut nyt sulla on kyllä... Mä haen sulle jatkot siihen räikkään. Noin vaan. Se irtos sieltä kolostaansa tää säiliö. Mihkä se nyt jäi kiinni? Tuolla se on. Tää on siis sen syylärin nesteen säiliö. Sieltä ainakin tuli kauheasti sitä nestettä pihalle. Ja kai se joku paisuntasäiliökin voi olla, mutta nesteet tuli pihalle tai valutettiin loput ämpäriin ja mikä Tontsan paita ei kerännyt ilmaiseen. Ja Tontsalla on täällä joku projekti meneillään. Jaha. Apujoukkojen kanssa. Apujoukot on ahkerasti läsnä jo työnjohtajan tehtävissä. Työn äänet jatkuu. Sieltä aina vähänkin kun kolahtaa jonnekin, niin tulee silmille niin hyvä ruostekuuro, että se on vähän inhottavaa. Se hyvä puoli täällä on, että mä voin aina välillä täällä sisäpuolella käydä katsomassa, että mitä se Tontsa touhuaa tuolla. Äsken paikallista. Niin, sieltä näkee. Niin. Aina täältä. Ootas nyt, miten mä näen sut sieltä? Tuolla.
Joo, niin. Siellä tosiaan Tontsa justi äsken nyppi noita. Siinä on, en tiedä mikä sähköjohtorelle-systeemi siinä menee sinisessä johdossa. Ja sitten tää vaierisysteemi menee tonne mittariston taakse. Nopeusmittarille, niin. Se on joku semmonen vaierisysteemi. Niin. Täällä joku poli jo heiluu. Se on ilmeisesti, no sekin. Katos tätä. Niin sitä mä just tarkoitin, että se heiluu. Videokameran akkua on 39 pinnaa jäljellä ja se on suunnilleen sama kuin mikä mulla on fiilis. Ehkä about 39-35 pinnaa jäljellä. Minkä? Niin. Ai joo. Tällainen työpäivän jälkeen tänne on tultu ja kello on nyt. Ei se ole vielä paljonkaan. Että... Kello on... Missä mun kello? No nyt se meni pimeäksi. 7:10 se taisi näyttää. Joo, 7:10, eli täällä on nyt tommonen 3,5 tuntia suunnilleen temuttu. Ja ihan ei saatu moottoria irti tänään. No ei, oli yllättäviä takaiskuja, että... Niin kun, mä innostuin, että me puretaan tällä kertaa moottori tietämättä sitä, että täytyy ehkä irrottaa jotain muuta ennen kuin voi irrottaa moottori. Mutta se on nyt aloitettu kuitenkin, se moottorin irrotusprojekti. Aloitettu ja... se on jo. Siinä on yllättävän monta osaa, mitkä pitää irrottaa. Niin, joo. Mutta saatiin me nyt kuitenkin, moottori näkyy jo siinä. Joo. Täältä alkaa nyt ole osat irti, siellä on, mikäs toi oli? Tossa kytkinpoliin on nyt irrotettu tosta, se roikkuu itse asiassa tässä, se kytkinpolji. Se on irti, tuo on jarrupolji, sekin on nyt irti, se on siellä rattiakselin takana, toi vipu menee sinne. Mitäs sitten vielä? Sitten on otettu erinäisiä peltejä tosta jarrupääsylinteristä irti. Se on muuten ihan jumissa. Käsijarru meni tähän, niin nyt on käsijarrukin irrotettu. Paljon on tehty kaikenlaista. Paljon on vielä tekemättä. Mutta oi. Paljon kaikkea, mikä ei sillä näy, Niin. mutta jotain kuitenkin. Joo. Niin ja tosiaan tossa on, no missä se on? Tässä. On apurungon noin 2 pulttia. Ne on nyt irti. Niin sitten toiselta puolelta vielä, niin sitten on apurungon etuosa irti, niin sitten tuolta vielä, no ei se tähän näy vaikka kuvaiskin, niin sieltä sitten vielä 2 pulttia, niin sitten on apurunkokin irti. Onko sulla asiaa? Niin, että kyllä meillä on todistusaineistoakin, että jotain ollaan irrotettu. Joo. Tässä on siis nämä puskurit, mitkä lähti ensimmäisenä. Niihin oikein laitettiin label makerilla, että mitä osia siinä on irrotettu. Ja sitten tosiaan se jäähdytinnesteen säiliö itse jäähdytin. Ja sitten nuo eturitilän nuo osat. Ja sitten tuolla on hyllyllä on pussikamaa. Pussikaupalla muttereita ja ruuveja, mitä koitetaan säästää, että tiedetään sitten mitä kuuluu ne on. Niin. Joo, mutta valitettavasti ei nyt tällä kertaa vielä saatu moottoria irti. Sellainen pettymys tuotettiin teille ja meille. Niin, mutta ehkä, no en tiedä vielä seuraavastakaan jaksosta, mutta ehkä sitä seuraavassa jaksossa voidaan irrottaa moottoria. Niin, katsotaan. Kyllä me parhaamme tehdään. Niin. Ja jos ei tämä jakso jatku enää, niin kiitos kun katsoit tänne saakka. Muista tilata, ei peukalo, kuin mikä toi on? Kanava. Nyt pesule ja nukkuu. Morjes! Moikka!